Terve, terve! Se olisi kuulkaa tällainenkin legendaarinen peli olemassa kuin Death Rally. Oli joskus aikanaan aivankin loistava peli silloin, kun tämä ilmestyi joskus ollut. En muista koska, mutta se alkuperäisversio tuli pelattua aivan pirusti, mutta mä en ole tätä uutta versioa tästä Death Rallysta kerinyt ihan kauheasti pelaamaan, mutta otetaan tähän tällainen vähän retrompi pelivideo. Mä oon kerinyt jo tänne profiilin tekeen, Tinke 1979 yllättäen, ja prosentin olen ajanut, eli taisin yhdellä pätkällä käydä täällä kokeilemassa, ja se nyt ei mennyt ihan kauhean hyvin. Mutta mä en muista näitä kontrolleita, ne pitää katsoa täältä Joo, eli up, down, left, right, normaali ohjaus, kyllä joo, Z-tasta tiputtaa miinat, Spacesta käyttää nitroa ja X:llä ampuu. Mikrofoni muuten menee suuhun, täytyy vähän vaihtaa sen paikkaa, että joo. Sitten lähdetään katsoa vaikka tosta The Pit. Mulla löydään nää nappulat vaan kuntoon. Noni. Siellä ollaan. Get ready. No joo, muuta kuin vetoa vaan. Mä oon toi punainen, joo. Mulla ei ole edelleenkään yhtään paukkua ja tässä varmaan tulee käymään huonosti, kun tuolta takaa tollanen saamari pakettiauto ampuu mua koko ajan. No ei tää nyt kyllä ohjattavuudeltakaan mikään maailman helpoin peli oo. Aha! Nyt mulla on panoksia. Noni. Meni sitten ajaa. Tuo tuhoutuu ihan justiinsa. Perhana. Ei se nyt kauhean hyvin mennyt tää eka peli. 42% jäi auto vielä niinku ehjäksi, joten ei muuta kuin korjaamaan. Mä sain kuitenkin tästä, aha, new weapon, shotgun. You got most kills. Ammuttiin se saamari bäni rikki sieltä. Aha, mitenkäs tätä korjattiin? Aha, se tapahtuu hiirellä. Meillä on tonni rahaa. Tätä korjataan kuntoon vaan ja armoria luultavasti. Speedia jonkin verran. Ja loput armoria. Ei muuta kuin uutta pätkää täältä sitten vaan. Sabo. Onkohan tää legendaarinen Lempäälän Sabo? Mennään katsomaan. Jaha, nyt jaha, siellä on nyt tollanen superukko tuolla takarivissä. No. Jaha. Tuo kun saadaan tosta vielä ammuttua rikki. Noni, hyvä. Silloin on jo aika korkealla sijoituksella. Mä näette muuta nyt lähde. Lähde edes haastamaan, kun en mä kerkiin niille vauhdillisesti. Paitsi että. Ton kun saisi tosta tiputettua, niin se vaan edellyttäisi sitä, että pitäisi ajaa vähän paremmin. Ei helvetti, kyllä se vaan ehti maaliin ennen mua. No, ei mitään, neljäs sija. Jumbo sija tästäkin erästä, mutta kaksi saatiin tuhottua.
You Got Most Kills tulee taas. 600 palkintoa, eli meillä nyt ihan ajaa autokin meinas mennä. Siitä ei ole ihan hirveästi jäänyt rahaa tosta. Otetaan tuonne haulikkoon. Enpä huomannut tuota äsken, vaikka taisin mainitakin, että saatiin uusi pyssy, mutta no. Mä nyt te bit. Gustav Madsen. Ja vetoo vaan. Saakohan tuosta jotain erikoista bonusta, kun tuon Gustav Madsenin tuolta tiputtais. No, mutta ton mä sain ainakin tiputettua. Siellä on jo joku takana menevä miinaa. Nähän prosentti. Nyt taitaa käydä huonosti pojaat tällä meidän kilpailulla. Ja niinhän siinä sitten kävi, että Tinke Saamari Gay Broxtoni tuhos mun autoni. Perhana. Ei sen väliä, saatiin taas Most Killsi. Ja OK kuntoon saatiin auto korjattua. Mennään tuonne Savoon uudestaan. No. Ajan nyt niihin saamari omiin. Hyvä. Panokset. Piti sanoa, että panokset on loppu, mutta ei ne olekaan vielä loppu. Ei tästäkään erästä kyllä juhlan aihetta tuu. Ammut nyt vähän. Tää nitroja peliin, kun niitä tuntuu oleva. Nyt perhana ei riitä. Race over. Joutu sen tää viimeinen taas. Nyt tuli aika hyvin. Mistäs mä nyt noin paljon sain? Jahas. Best race cappi. Aha. Saadaan auto kuntoon. Sitten varmaan saadaan Sotkaniin vähän leveliä. Armor upgrade noin. No, se on. Tää on lopulla loppuvauhtiin, niin Katlingi, joo. No, ei se. Ei auta nyt vielä mitään. Belodraama, the beat. Savo on vielä. En minä mitään missileitä ala koittaa. Mä unohdin koko saamarin pätkäin. Miten täällä piti ajaa?
toi nyt tosta noin. No. Vielä kun kerkiä tohon tekee sen verran tuhoa, että toi rahaa saa sieltä hyvä. Ja mä taidan ton vielä saada tosta tuhottua. Yes. Ihan ei tuuri riittänyt, että olet päässyt. Neljänneksi taas, vaikka, no. Sellaista se on. Hyvin tulee kuitenkin rahaa taas. Tonni. Paljon ei tarvitse korjata ja... Pistetään noin kaikki nyt tonne. Niin... Josko siitä autosta tulisi vähän nopeampi. Housi. Oasis. Wonderwall. Helvetin hyvä biisi. Ei oo. Ei mistään päivä. Vetoo. Tämähän on mennyt ihan toistaiseksi ok tää pätkä. Vielä kun pysytään radalla, niin... Eli mitä nyt ei saanut tehdä? Tällaisia hölmöily. Tämä auton handling ei ole mikään paras mahdollinen, mutta koitetaan nyt tuurilla pysyä täällä vielä tää viimeinen kierros menossa. Ja voittajana maaliin! Myy rekordin vielä. Nyt tulee rahan paskoa. Ching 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 ching. No ei sitä nyt kauheasti tullut, mutta tuli nyt jonkin verran. Ja tähän ensimmäiseen kilpailuvoittoon on hyvä lopettaa tämä ensimmäinen jakso. Se on moro!